Tervetuloa uuden videopariin. Tässä videossa mä kerron teille hyviä joululahjoja valokuvaajille tai videokuvaajille tai ketä nyt ikinä tykkääkään kuvaa, niin niille. Ja lähdetään heti ekasta. Ja heti eka on tietenkin, että filmiä. Filmikuvaus on nyt ollut todella in. Et jos haluat ilahduttaa, niin osta filmiä. Filmi on aika kallista, niin sit sitä on aina kiva saada lahjaksi. Ja jos nyt ei sitten ihan filmikameraa oo tai haluu filmiä, niin sit kertakäyttökamerat. Ne on kans tosi hyviä. Mulla oli semmonen kesällä, sai jo viime joululahjaksi just. Niin käytin sitä sit siellä kesällä matkakuvia, niistä tuli tosi kivoja. Ja mä oon myös tekemässä itekin erikseen vielä filmikuvauksesta videota, että se on kans tulossa kohta, kunhan mä saan haettua tähän filmiä. Mutta ehkä mä kohta saan haettua. Sitten yksi tärkeimmistä, mitä valokuvaajat tarvii, on ulkoinen kovalevy. Mun nyt on tässä jotain kameratarraa ja Friendsien tommonen meemi. Mutta ulkoinen kovalevy on todella kova. Semmonen, niin sitten ilahtuu. Kaikkea nää ei oo kauhean kalliita siis ees. Nää kallistuu sitten vasta kun mitä isompi tavallaan muisti tässä on, niin sit on kalliimpaa. Mutta ne perus jotkut sadan, ei ne kauhean kalliita oo. Semmonen sitten. Sitten tietenkin jalusta. Jalusta on todella kova. Tai sit semmonen korilapuoli, semmonen pienempi. Mun nyt ei semmoista oo. Mulla oli kans semmonen pienempi, mä myin sen. Mä oon ajatellut, että mä ostaisin semmosen gorillapodin. Mulla on tällä hetkellä vaan tää. Tää on ihan hyvä joo, mut sit välillä, kun jos haluu lähteä vaikka kuvaa tai ottaa mukaan, niin en mä tätä jaksaisi ottaa mukaan niinku tonne ulos ja kävellä tän kanssa. Tää on todella tosi painava. Tai enemmän ehkä sit stillikuvaukseen tai silleen, että sä haluut, että se esim. Videokin on ihan silleen, että se ei heitä vaikka mitään. Sitten meillä on kehystetty kuva. Nämä on todella kivoja, nämä on todella hyviä muistoja. Jos on joku tosi kiva kuva, niin voi käydä tulostaa sen kuvan ja sitten ostan kehyksen siihen. Ja mä itse ostan kehyksiä enimmäkseen ehkä kierrätyskeskuksesta. Ihan vaan sen takia, koska haluan aina niinku löytää ehkä vähän semmosia hienomman näköisiä tai sitten tämmösiä perus, mitä voi maalata. Tätä en ole nyt maalannut, että on vaan tämmönen. Sitä pitäisi ehkä kiinnittää tuonne mun seinälle. Mulla on tuo semmonen hieno kuvaseinä. Tai niinku esimerkiksi mä oon löytänyt tämänkin kierrätyskeskuksessa, niin tää on todella hieno. Ja sitten tuonne mahtui toi. Ja näkyykö toi vai heijastaako toi? Ja siinä on toi Duomon kirkko Milanosta. No siitä varmaan joku miljoona kuvaa, mutta tää on hieno. Pitää laittaa se kans tonne. Sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, muistikortit. Muistikortit hajoaa, katoaa, kaikkea muuta. Niin mullakin on näitä varmaan joku 10 tai 20. Näitä on aina hyvä olla. Että kyllä ilahtuu valokuvaa, jos ostat sille muistikortin, että saa kuvata. Nääkään ei ole mitenkään, nää just nää pienemmät, että jos haluaa vaan kuvata, niin nää pienemmät ei ole niinku yhtään pahoja. Että sit toki joo, että mieluummin ostaa näitä SD-kortteja, nää on halpoja. Koska tällä hetkellä mikä mulla on tossa, niin se on, ne on niinku kalliimpia noin isommat kautta ns. Vanhemmat kortit. Tätä on se juttu. Kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti löysit jotain joululahjaideoita, mitä ostaa sun kavereille tai kelle jollekin kuvaajalle tai kelle nyt ikinä. Näitähän voi ostaa kaikille, ei tässä ole mitään semmoista tiettyä, mutta ehkä enemmän silleen kuvauspainotteisesti. Ja muista tykätä tästä, muista tilaa mun kanava, muista laittaa se joku semmonen kello, niin tiedät milloin tulee taas uusi video. Tai yleensä julkaisen aina perjantaisiin. Tietenkin ehkä jouluna tulee sitten taas keskiviikkoa perjantai ja ehkä jotain ekstra videoita, mutta katsotaan.
Ja me nähdään sitten seuraavassa videossa. Moikka!